No niin, hyvää päivää ja tervetuloa tämän päivän luennolle Kyros suuresta kautta Persian valtakunnan synnystä. Tässä ensimmäisellä dialla on Pasargadaesta Kyros suuren hautamonumentti, tai sellaiseksi uskottu. Se on kylläkin jo antiikin aikaan dokumentoitu ja hänelle attribuoitu sekä ajoitettu Kyroksen aikakaudelle, ja kaikki syyt on olettaa, että juurikin näin on, ja yli 2000 vuotta näin on varmuudella tiettävästi uskottu. Tuossa on yksi lukuisista sitaateista, mitä Kyrokselta on jäänyt. Tosin niin kuin suurin osa näistä, niin nämä Ännänen kädellä ja moni Kyros suurelle tällainen kreikkalaisista lähteistä ja ennen kaikkea Xenofonin teoksesta, jossa hän esittää tämän tällaisena ideaalista hallitsijana, jonka historiallisuus aika lailla kyseenalaista. Iranin kautta Persian historiaa, kun katsotaan, niin Kyros suuri on yksi 3 hallitsijaa. Persian ensimmäinen puolentuhannen vuoden historia-aikana tämän suurin lisänimen saanut, eli sitä ei ole kauhean montaa kertaa myönnetty tai todettu. Seuraava Dareios suuri, joka seuraaja ei hänen muutensa, joka hallitsi hänen jälkeen, vaan seuraava Akemenin hallitsija. Ja on sitten Abbas suuri, joka hallitsi 1588 1629. Persian valtakunnan tai suurvalta-Persian kuningaskunta tämmöisenä provinssi- tai vasaalikuningaskuntana oli jonkun verran vanhempi. Dareios sitten, ei seuraava, vaan sitä seuraava kuningas sitten loi sen valtakunnan hallintojärjestelmän ja monella tavalla niin kuin teki siitä sellaisen, että tämmöinen nopeasti valloitettu suurvalta myöskin vakiintui, ja Akemenidien dynastia sitten kaiken kaikkiaan se kesti hiukan yli 200 vuotta, noin 200 vuotta, kunnes Aleksanteri Suuri sitten se valloitti, ja Suuri puolestaan 1500-luvun loppu, 1620-luvun loppu, niin hän oli tämä Safavidien Iranin merkittävä ja Safavid on oikeastaan Iranin tämmöinen dynastia, joka niin kuin monella tavalla niin kuin modernin valtion perustajia olivat, ja niin kuin Iran kutakuinkin nykyrajoilla silloin, ja monet niin kuin tämän päivän maailman näkökulmasta relevanteista jutuista tulee sieltä, ja se oli tällainen, tämä Safavidien dynastia oli tämmöisen persialaisen renessanssi-aikaa sieltä niin 1500-luvun alkupuolelta sitten 1600-luvulle saakka. Nämä 3 hallitsijaa tosiaan tämä suuri lisänimen sai, ja Kyros sitten ensimmäisenä, ja Kyros myöskin oli hallitsija, jota niin kuin aikalaiset ja hyvin pian hänen jälkeensä välittömästi pidettiin poikkeuksellisena hallitsijana. Kun me mennään tuonne Persian kautta Iranin varhaishistoriaan, niin sellainen perushaaste on se, että lähdeaineisto on verrattain niukkaa. Eli Akemenidien omaa kirjallisuutta ei ole säilynyt näihin päiviin saakka. Tällaista monumentaaliarkkitehtuurin kuuluvaa rakennuksiin, kallioseinämiä ja muualle kirjoitettuja tekstejä kyllä, mutta tämä persialaisten oma ääni ei kauheasti kuulu näissä vanhoissa lähteissä. Mutta Kyros oli sellainen hallitsija, joka niin kuin noteerattiin hyvin laajasti, ei pelkästään sen takia, että perusti uuden suurvallan, vaan myöskin sen takia, että oli poikkeuksellinen hallitsija, osittain myöskin poikkeuksellisesti esitetty luonnollisestikin, koska yksi näistä Akemenidien onnistumisista oli tämmöinen, mitä voisi nykykielellä kutsua propagandaksi. Mutta Kyros löytyy niin meikäläisten raamatusta kuin sitten sen lisäksi myöskin muutamista muista juutalaisten teksteistä. Hän oli juutalaisille Messias ja ainoa ei-juutalainen hahmo, joka sai tämän
nimityksen, ja Raamattu ja nämä uskonnolliset tekstit, jos niitä nyt mietitään tämmöisen historian näkökulmasta, niin monestihan ajatellaan, että ne on niin tämmöistä höpöhöpöä ja myyttiä ja muuta vastaavaa, mutta itse asiassa niin kristittyjen Raamattu, kun sitten Talmud ja muut juutalaisten kirjoitukset, niin nehän on siis semmoinen sekoitus tekstejä, joista osa on tällaisia historiallisia dokumentteja, osa kuvaa jopa aikalaisen näkökulmasta ilmiöitä, ja osa on sitten sitä niin kuin myyttiä ja mytologiaa, että Raamattuhan esimerkiksi, nyt mä en rupea juutalaisten tekstejä kommentoimaan, koska en niitä niin tunne, mutta Raamattuhan on niin kuin tekstikokoelma oikeastaan, joka niin kuin, jossa on niin kuin tuommoisen historiallisen lähteen näkökulmasta niin hyvinkin niin kuin erilaista ja eri tavalla kiinnostavaa ja mielenkiintoista materiaalia. Mutta juutalaiset esitti tämän Kyroksen hyvinkin positiivisessa valossa. Hän oli tosiaan Messias, ja tämän Persian valtakunnan piirissä myöskin juutalaisuus uskontona kehittyy todella paljon. Se on tosin sellainen niin kuin ilmiö, mitä ei aivan täysin niin kuin tiedetä tai tunneta, ja sitten siellä on joitain tällaisia kiista-alaisia ilmiöitä, mutta monella tavalla voidaan sanoa, että juutalaisuus tällaisena monoteistisena, etnisuskonnollisena systeeminä, niin se on nimenomaan tämän Persian valtakunnan piirissä suurelta osin tapahtunutta kehitystä, jossa se ratkaiseva juttu on nimenomaan se, että tämä niin sanottu Babylonin vankeus sitten katkeaa tähän Mesopotamian alueen persialaisvalloitukseen. Mutta tämä on kantanut niin kuin näihin päiviin saakka. 2018 Israelin pääministeri Benjamin Netanyahu, kun Donald Trump ilmoitti tunnustavansa Jerusalemin Israelin pääkaupunkina, niin hän vertasi Trumpia presidentti Trumaniin, eli Yhdysvaltain presidentti, joka tunnusti Israelin, brittiläisen Lordi Balfourin, joka oli siis tämä, joka niin kuin tunnusti tämän juutalaisnationalistien, sionistien vaateen niin kuin Israelin valtion perustamisesta ja juutalaisten oikeudesta niin kuin tämmöiseen uudelleen perustettavaan kotimaahan, ja sitten kolmantena tähän Kyros suureen. Ja tämä oli aika kohauttava vertaus niin Israelissa kuin sitten niissä piireissä Rapakon toisella puolella, missä vähän historiaa sitten ymmärrettiin, mutta että Israelissa tämä niin kuin kytkös sinne Akemenidien Persia ja muuta, niin tämä on olennainen osa niin kuin tätä juutalaista tämmöistä kansallista kertomusta. Ja jos tätä päivää nyt katsotaan, niin Lähi-idän muslimimaista tänä päivänä ylivoimaisesti suurin juutalaisvähemmistö löytyy edelleenkin Iranista. Mutta Kyros oli erikoinen valloittaja siinä mielessä, että kun ruvetaan katsomaan siitä, että kun nämä lähteet, jotka on aikalaisia tai hyvin pian, niin juutalaisille hän oli tämmöinen Messias, joka päätti Babylonin vankeuden. Kyros rahoitti Jerusalemin temppelin uudelleen rakentamisen ja turvasi juutalaisille uskonnolliset ja uskonnolliset oikeudet ja vapauden. Babyloniassa hänet esitettiin vapauttajana. Siellä persialaiset löi Assyrian valtakunnan, joka siinä vaiheessa tämä neoassyrialainen tai uusassyrialainen tai myöhempi assyrialainen imperiumi oli hallinnut laajoja alueita, ja assyrialaiset oli hyvin raakoja vallottajia, soturikansa, ja monin paikoin heistä ei niin kauheasti perustettu, niin Babyloniassa hän oli sitten vapauttaja, vaikkakin ison työn sitten tässä hommassa itse asiassa olivat kylläkin tehneet Kyroksen edeltäjät. Hän ei siis Assyriaa lyönyt. Assyria oli romahtanut hetkeä aikaisemmin, mutta Babyloniassa hänet esitettiin vapauttajana iranilaisille kansoille. Hän oli isä, kansojen isä, valtion isä, ja iranilaisille näihin päiviin saakka niin kuin tämän Persian kautta Iranin valtakunnan perustaja. Vaikka tietyltä osin voidaan sanoa, että se valtiollinen historia 2500 vuotta, että se on vähän semmoinen horjuva ja hapuileva. Siinä on tiettyjä katkoksia, mutta 2500 vuotta sitten hallitseva kansanryhmä oli persialaiset, ja jotka on tänä päivänäkin Iranissa
enemmistö etninen ryhmä. Kreikkalaisille hän oli lainsäätäjä tai lainantaja, ja vaikka kreikkalaisten ja persialaisten historiahan oli pitkä ja sotaasa, ja kreikkalaisen sivilisaation näkökulmasta se uhka oli nimenomaan Persian valtakunta, ja se toinen, niin kuin ne barbaarit, ja se toinen, mihin kreikkalaiset itsensä vertasi, niin hyvin usein se oli nimenomaan persialaiset, mutta tämä Kyros silti esitettiin tämmöisenä, niin kuin, tai hänet nähtiin ihanteellisena, hyveellisenä hallitsijana, ja kun Xenofon kirjoitti tämän teoksen Kyroksen kasvatuksesta, niin se ei ollut niinkään mikään henkilöhistoria, vaan tällainen, että niin kuin ollaksesi tämmöinen niin kuin ihanteellinen hallitsija, ole niin kuin Kyros. No Xenofon oli ehkä kaveri, joka pikkusen veti vähän niin kuin kotiin päin sillä tavalla, että hän oli Persian valtakunnan alueella viettänyt aikaa, palkkasoturina oli Kyros nuoremman tämmöisen vallantavoittelijan rinnalla siellä taistellut ja veikannut sitten tai ollut veikkaamassa muiden kreikkalaisten kanssa häviävää hevosta, mutta hän oli siis tunsi tämän persialaisen kulttuurin hyvinkin. Xenofon oli myöskin Sokrateen aikalainen ja kaveri, joka ensimmäisenä kirjoitti tekstejä, joissa Sokrateen ääni kuului. Xenofon on vaikuttanut paljon tähän, mutta että ylipäätään, että Kyros nähtiin tämmöisenä kunniallisena vastustajana ja niin edelleen. Herodotos, mitä kutsutaan historian isäksi, mitä voi pitää tämmöisen historiatieteen ensimmäisenä vaatimattomina askelina, niin myös Herodotos esittää Kyroksen tällaisena niin kuin esimerkillisenä hallitsijana. Poikkeuksellinen vallottaja siis siinä mielessä, että hän on hyvin onnistunut suurvallan perustaja, ja siitä huolimatta näiden vallotettujen alueiden väestö huomattavilta osin niin on jättänyt sitten tämmöisen positiivisen mielikuvan. Mutta sitten tarinan toinen puoli on sitten myöskin se, että nämähän on tietysti sitten sen Persian valtakunnan vaikutuspiirissä kirjoitettua ja muuta, ja todellakaan me emme kuule kaikkien ääniä siitä, mitä on tapahtunut, ja vaikka se persialainen valloitus esitettiinkin aika lailla tässä valossa, mitä se on, niin me tiedämme sitten taas muista, osittain kirjallista lähteistä muista, että ei se mikään humanismin tämmöinen riemuvoitto ollut, mutta monella tavalla niin kuin, näille kansoille, jotka oli aikaisemmin olleet muiden valtapiirissä, Joonian, eli nykyisen läntisen Turkin, kreikkalaiset Lyydian valtapiirissä, Mesopotamia, Assyrian valtapiirissä ja niin edelleen, niin tämä persialaisvalta oli huomattavasti inhimillisempi ja niin kuin vähemmän tämmöinen intrusiivinen sitten. Mutta osittain siis kyse on tällaisesta propagandastakin, mitä on persialaisesta propagandasta, koska tämmöisen valtavan valtakunnan, monietnisen, moniuskontoisen valtakunnan yhtenäisenä pitäminen, kun se johtava etninen ryhmä on pienempi, niin vähemmistö, niin vaati sitten jotain siihen semmoista liimaa, millä se homma pidetään läjässä. Mutta Kyros suuri elinvuosista on erilaisia arvioita ja ihan perustellustikin, mutta tuossa on tuommoinen yleinen suurin piirtein vuodesta 600 suurin piirtein vuoteen 530, joista viimeiset 30 vuotta hän hallitsee tätä Persian valtakuntaa ja sen aikana nostaa sitten sen suurvallaksi. Mutta vilkaistaan vähän tätä ennen niin taas vähän vanhoja, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan persialaisista. Persialaiset on indoeurooppalainen kansa, jonka kotialue on jossakin tuolla Kaspianmeren pohjoispuolella. Tässä on niinku tommoinen kartta, mikä on yksi tämmöinen approksimaatio indoeurooppalaisten kansojen levittäytymisestä, joka perustuu arkeologisiin löytöihin, ennen kaikkea sotavaunuihin ja muuhun sodankäyntiteknologiaan. Siitä on toki koko joukko niitä esityksiä, mutta tuossa on suurin piirtein sen niin kuin suuntaa antavasti ne ajankohdat ja muuta. Eli persialaiset, jotka on siis indoeurooppalainen kansa ja kuuluu sitten tähän indoarjalaiseen haaraan, on siis siellä Iranin ylängöllä tämmöinen Lähi-idän sivilisaatioiden mittapuulla niin kuin tuore tulokas.
kun me mennään sinne hedelmällisen puolikuun alueelle, niin siellähän maatalous alkaa kehittymään yli 10 000 vuotta sitten, pitkästi yli 5 000 vuotta sitten siellä on jo kehittymässä ensimmäiset korkeakulttuurit 5 000 vuotta sitten Egyptissä ja Mesopotamian alueella tehdään ensimmäiset kirjoitusjärjestelmät kehittyy. Iranin alueella on vanha elamilainen sivilisaatio, joka on tällainen, jota on pikkusen sinne jäänyt muiden jalkoihin, koska elamin kieltä ei tänäkään päivänä niin hyvin tunneta ja tekstejä on vähemmän, tämmöisiä monikielisiä tekstejä, joiden kautta se avaaminen onnistus on vähemmän, mutta että se joo. Joo. Eli tuossa näkyy tämä materiaalisen kulttuurin koti näkyy tuossa punaisen alueen ympärissä tuo punainen oranssi. Tuolla punainen oranssi alueella on arkeologian keinoin jäljitelty se todennäköinen sivilisaatio, josta nämä indoarialaiset kansat polveutuu, ja nämä on niitä, jotka asettuu tuonne Pohjois-Intian alueelle ja sitten tuonne Iranin, nykyisen Turkin itäosiin, mutta myöskin sitten tuonne idemmäksi, eli indoeurooppalaisten kansojen tämä kansainvaellus, mikä tulee. Toki kansainvaellus on aika dramaattinen termi, kun me puhutaan nelinumeroista määrästä, mitä vuosia tulee. Mutta nämä iranilaiset kansat, jotka siis on tämä indoarialaisten se toinen päähaara, niin nämä tulee tuonne nykyisen Iranin ylängön alueelle jossain vaiheessa, ja sellaisen noin 3500 vuotta sitten plus miinus ovat vakiinnuttaneet asemansa siellä. Mutta me näistä ei tarkalleen ottaen osata tietää sitä, että mistä se persialainen kulttuuri ja muut alkaa, mutta että indoeurooppalaisen tuolla Pohjois-Intian puolella, niin myöskin siellä Iranin ympäristössä, ne on verrattain tuoreita tulijoita. Noin 3500 vuotta sitten voidaan todeta, että silloin tämmöinen indoeurooppalainen tai siis iranilainen kulttuuri, sillä on asema siellä, mikä on nykyään sen Iranin näitä sydänalueita. Mutta persialaiset ei tosiaan ole mikään alkuperäinen kansa tuolla Lähi-idän suunnalla, ja joitakin satoja vuosia myöhemmin siinä ensimmäinen vuosituhat ennen ajanlaskun alkua, sen siellä alussa, nyt en tarkistamatta muista 800-900-luvulla, assyrialaisista lähteistä löytyy maininta ja sellainen alue, mikä Assyriaan liitetään, nykyisen Iranin Zagrosvuorilla oleva alue, tunnetaan nimellä Parsua. Se on nykyisen Farsin tai Parsin tai Persian provinssin pohjoispuolella, ja tämä on sellainen, mistä sitten persialaiset siirtyy kirjoitetun historian puitteisiin vajat 3000 vuotta sitten yhtenä näistä Assyrian vihollisista ja sitten yksi Assyrian provinssi ja yksi kansoista, mikä maksaa assyrialaisille sitten veroa. Mutta nämä iranilaiset kansat on tosiaan tulijoita Lähi-idässä, mutta ottavat sitten tavalla tai toisella haltuun siellä sitten alueita, ja aika nopeasti se iranilainen sivilisaatio alkaa sitten sinne kehittymään. Mutta tämä kielihistoria, ennen kuin meillä on kirjallisia jäänteitä, on hyvin pitkälle spekulatiivista. Tai siis sanotaan, että ei spekulatiivista, mutta sellaista, että sitä voidaan tulla perusteltuihin näkemyksiin eri tavalla. Mutta se tosiaan, indoeurooppalaiset kansat ovat siellä tulijoita, ja siis nyky-persiakin on indoeurooppalainen kieli, mikä näkee se kirjoitusjärjestelmä, vaan sen naamioi sellaiseksi, että se ei näytä indoeurooppalaiselle. Mutta tulijoita tosiaan ovat, ja näin siinä johtava suurvalta ennen kuin alkaa tämä kehitys siitä Persian valtakuntaa kohti on Assyria, jolla on siinä loppusuoralla sitten sellainen uusi kukoistuskausi. Assyriahan on todella vanha valtakunta, mutta tämä neo-assyrialainen imperiumi hetkeksi näyttää palauttavan sen Assyrian suurvallan. Mutta tämä Assyrian valta, tämä on sitten jo kirjallisessa lähteessä verrattain hyvin dokumentoitua. Tämä on sellaista, että se herättää laajaa vastarintaa
ja assyrialaiset ei onnistu koskaan luomaan semmoista niin kuin ideologiaa, joka olisi yhdistänyt niin kuin tällaista etnisesti ja niin uskonnollisesti ja kulttuurisesti heterogeenista aluetta. Ja tämä assyrialaiset jää aika historian sitten sellaisena epäonnistuneena, brutaalina valtiona, jota vastaan sitten niin kuin noustaan. Ja tämä Assyrian romahdus on verrattain nopea, ja siinä sitten 600 vuoden tietämiin mennessä tämä Lähi-idän alue on pirstoutunut tällaisiin kilpaileviin suurvalta-alueisiin tai kilpaileviin piireihin. Niin kuin huomioarvosta tässä nyt, kun me puhutaan valtioiden rajoista 2600 vuotta sitten, niin näissä on todella paljon niin kuin sitä kohinaa, että mitä me voidaan niin kuin pitää ikään kuin varmoina. Toki siis on olemassa maailman vanhin valtiollinen sopimus, on yli 3000 vuotta vanha heettiläisten ja egyptiläisten välinen sopimus, missä nimenomaan sovittiin valtionrajoista ja muuta, mutta se, että kun esitetään joku tämmöinen kartta, niin silloin jos meillä ei ole ikään kuin kovaa dataa tiedossa, niin ne on aina tulkintoja siitä tilanteesta. Mutta Assyrian suurvalta, sitä vastaan on noussut kapinaan, ja siihen tilalle on sitten noussut laajimpana valtakuntana medialaisten valtakunta. Medialaiset on yksi näistä Iranin ylänköalueen kansoista, ja tuossa vaiheessa hetken aikaa se johtava ryhmä. Tämä medialaiset on avainasemassa tämän Assyrian lyömisessä, ja heillä on sitten tämmöinen niin kuin nykypäivänäkin historiallisesti merkittävä homma, että osa kurdeista katsoo niin periytymänsä medialaisista, ja tämä kurdien ajanlasku, niin se myyttinen alku on se, kun medialaiset nousee Assyria vastaan kapinaan ja voittaa assyrialaiset. Mutta me tiedämme, että se tämän päivän niin kuin kurdien ajanlaskun ajoitus, niin se on kytkeyty niin kuin persialaisilla tähän Akemenidien dynastiaan, Kyros suureen, niin kurdeilla tai osalla kurdeista sitten se kansallinen identiteetti menee niin kuin tavallaan se startti alkaa noista medialaista, mutta todellisuudessa me ei tiedetä niin kuin, ketkä on kurdien kielellisiä ja kulttuurisia esi-isiä, emmekä me tiedä, ketkä polveutuu medialaisista. Siinäkin on hyvin erilaisia teorioita siitä. Mutta yksi tämän median valtakunnan näistä vasaalikuningaskunnista on sitten Persia, jonka jonkinmoinen pääkaupunki on nimeltänsä Ashan, joka on tuossa kartalla näkyy tuon persistekstin alla on Pasargadae, mikä on tämä ensimmäinen Persian varsinainen pääkaupunki, niin sen lähettyvillä tämmöinen paikalliskuningaskunta niin on olemassa. Siis tämähän oli tälle aikakaudelle aika tyypillistä, että johtuen valtavista etäisyyksistä, kielellisistä ja muista haasteista ja ongelmista, niin nämä valtiothan oli hyvin usein, että siellä on se niin kuin tietyllä tavalla se imperiumin sydänalue ja sitten vaihtelevan itsenäisiä alueita sitten, jotka niin kuin saattaa olla hyvinkin sisäisesti ja jopa ulkopoliittisestikin itsenäisiä. Todellisuudessa me ei tämän median valtakunnan hallinnosta kauheasti tietä. Kyros, joka pistää suurvallan pystyyn, niin tosiaan tämä Dareios suuri on se, joka järjestää sen Persian valtakunnan sitten hallinnon, ja niin sieltä sitten tulee tämä satrapijärjestelmä esimerkiksi sitten on näiden järjestelmä. Samalla tavalla Dareios on myös hallitsija, joka aikakaudella tieverkostoa kehitetään ja rakennetaan niin sanottu kuninkaan tie tai kuninkaallinen tie. Mutta tässä nämä valtakunnassa niin tämä medialaiset, tuossa vasemmalla on medialainen sotilas, oikealla persialainen, niin tämä medialaisten ylivalta ei ole kauhean kestävällä pohjalla. Ja persialaiset ryhtyy sitä niin kuin käytännössä sitten jossain vaiheessa haastamaan, ja Kyros on sitten nimenomaan se näistä hallitsijoista, joka nousee sitten tätä median suurvaltaa vastaan avoimeen kapinaan.
Tuossa seuraavaksi minulla on tässä tämä topografinen kartta tuosta Iranin ylängön alueesta, koska se pikkasen avaa tätä tilannetta, jos sitä katsoo näin. Tämä Iranin ylängöalue on sillä mielenkiintoinen, että tuossa lännessä näkyy niin kuin ruskeilla nämä korkeat vuorijonot, jotka sinne Urmiajärvelle asti ulottuu, eli Zagrosvuoret. Pohjoisessa siellä on myöskin vuoristoa ja Kaspianmeri, koillinen itä myöskin vuoriston rajaamaa. Tässä on siis nykyisen valtion rajat, eli käytännössä Uzbekistanin ja Iranin raja on niin kuin vuoristossa menee, samoin sitten myöskin Iranin ja Afganistanin raja. Että ainoastaan sillä kaakossa tämä raja on ikään kuin auki sinne Intian niemimaan suunnalle. Eli tämä Iranin ylängö, joka on myöskin sitten näiden iranilaisten kansojen se tärkein paikka, ja joka on se, niin kuin se kulttuurinen sydän ollut ja on tänäkin päivänä, niin se on maantieteellisesti rajautunut alue. Mutta täällä tosiaan alkaa sitten pulputtamaan. Nämä persialaiset tulee sitten niin kuin toden teolla sitten niin kuin historiaan mukaan, ja sieltä nykyisen Iranin Farsin provinssin alueella olevan Ashanin pääkaupunkina pitävä persialaissuku sitten nousee niin kuin haastamaan tämän Median valtakunnan, ja Kyros nousee sitten kapinaan 552 tätä Mediaa vastaan. Ja tämä on merkittävä homma, ja varsinkin siinä kontekstissa, että tätä Median valtakuntaa vastaan on kyllä kapinoitu, mutta medialaiset ei pysty siinä muutaman 10 vuoden aikana, mitä he hallitsee laajaa valtakuntaa, eivät pysty niin kuin syystä tai toisesta niin kuin vakiinnuttamaan sitä järjestelmäänsä, ja nämä persialaiset onnistuu siinä kapinassaan, ja muutamassa vuodessa ottavat, tämä kartta nyt ei ihan just mene tuon mukaan, mutta muutamassa vuodessa lyövät tämän Median ja ottavat nämä laajat alueet haltuunsa. Siinä oli kuva niissä aikaisemmin, missä oli tämä medialainen ja persialainen sotilas, niin käytännössä niin kuin tästä syntyvästä valtakunnasta, niin siinä on sen alkuaikoina 2 johtavaa ryhmää läsnä. Eli vaikka nämä persialaiset niin kun ottaa sen valtion haltuunsa, kuningas tulee persialainen kuningas ja niin edelleen, niin se on oikeastaan tämmöinen persialais-medialainen valtio, mikä siinä sitten syntyy. Ja tämä on Iranin historiassa semmoinen mielenkiintoinen twisti, että siellä on monta vaihetta, jossa on tämmöinen niin kuin vähän niin kuin kaksoishallinto, että joku syrjäyttää sen vanhan porukan, mutta se vanha porukka jää sitten siihen läsnä. Antiikin valtakunnassa sitten aikanaan, kun parthialaiset on ne, jotka syrjäyttää kreikkalaisvallan, niin heitä seuraava persialainen dynastia, siinä on hyvin vahvasti parthialaiset läsnä. Arabit kun vallottaa Persiaan, niin siinä ei tule sellaista katkosta, vaan siinä on arabin valta, persialaiset on siinä läsnä ja niin edelleen. Tämä on itse asiassa Iranin historiassa, mikä yhdistää Iranin niin kuin Kiinaan, niin on tämä, että siellä niin kuin tapahtuu jo vallotuksia, mutta sitten siinä ei tule sellaista niin kulttuurista katkosta eikä niin kuin ikään kuin assimilaatiota, vaan syntyy taas semmoinen uudenlainen, mikä rakentuu sen vanhan varaan. Mutta tämä nouseva Persian valtakunta on tosiaan oikeastaan persialais-medialainen valtakunta, jossa siis nämä medialaiset esitetään niin kuin valtakunnankin propagandassa hyvinkin niin kuin näkyvänä voimatekijänä, ja nimenomaan kuvataan Persepoliin näissä reliefeissä ja muualla, kun kuvataan näitä sotilaita, niin siellä ovat sekä medialaiset että persialaiset nimenomaan sellaisina nähtävissä. Mutta tämä Kyroksen voitto mediasta on aika nopea. Muutamassa vuodessa hän vallottaa tämän suurvallan, ja siitähän se sitten matka oikeastaan jatkuu. Tämä Lydia on seuraava valtakunta, ja tämä tuo sitten niin kuin persialaiset sinne kreikkalaisen maailman niin kuin tietoisuuteen. Jos karttaa katsoo, siellä näkyy sinisellä tämä Lydian valtakunta, niin sehän hallitsee tuossa vaiheessa alueita, mitkä on tätä vanhaa
kreikkalaisen kulttuurin niin kuin sydänseutuja. Ja siinä vaiheessa, kun persialaiset sinne menee, niin he ottavat haltuunsa näitä kreikkalaisia alueita. Toki tämä idän muutos, idän voimatasapainon muutos ja uusi suurvalta on kreikkalaisessa maailmassa rekisteröity jo. Tämä Lydia on hyvin mielenkiintoinen valtio. Sen viimeinen kuningas on Kroisos, jonka nimi saattaa vähän soittaa kelloja siitä. Kerrotaan, että Kroisos, joka siis oli etnisesti lydialainen, mutta kreikkalaisen kulttuuripiirin vaikutuksessa, hän oli Delfo-oraakkelilta saanut sellaisen vinkin, nyt en sitä suoraa sitaattia muista, mutta niin kun, jos ryhdyt sotaan, niin suuri valtakunta tuhoutuu. Suurin piirtein tämä oli se homma, ja Kroisos sai siitä sitten idea, että hän lähtee Persiaa vastaan sotimaan. Siis tuossa karttaa kun katsoo, niin siinähän nyt joku voisi sanoa, että mitä järkeä tuollaista suurvaltaa vastaan lähteä, mutta se huomioarvoisa juttu on se, että tuossa vaiheessa tämä Akemenidien Persian uusi valtio, persialaiset on just vasta vallottaneet niin kuin laajoja alueita, se on käynnissä se homma kesken, ensimmäinen hallitsija, joka on sieltä paikalliskuninkuesta noussut joksikin vielä hallitsee, että Lydiasta katsottuna, siis Kroisoksen jo isä teki isoja vallotuksia, niin tämä Persia oli tämmöinen niin kuin uusi tulokas ja nousukas, jonka asema oli kaikkea muuta kuin niin varma. No, Kroisos lähti haastamaan sitten Kyyrosta ja taustalla oli se, että hän oli nimenomaan nämä Joonian alueen, niin kreikkalaiskaupungit ottaneet sitä rannikkoalueelta haltuunsa joitakin saaria. Ja siitä sitten rohkaistuneena iski Persiaan vastaan ja hävisi. Lydian pääkaupunki Sardis vallotettiin ja epätyypillisesti sitä ei tuhottu, tai ainakaan laajassa mittakaavassa. Arkeologisia löytöjä siitä on, jos muistelen, niin jonkinmoisia palovaurioita on ajoitettu sinne, mutta että arkeologiassahan nämä tämmöiset kaupungin tuhoamiset on sillain niin kuin aika käteviä, koska jos siellä ei ole pengottu niitä kerrostumia, niin sinne jää aika hyvät jäljet sitten, jos laaja tuho tulee, ja ne on kohtuullisen hyvin ajoitettavissakin usein. Radiohiilimenetelmällä esimerkiksi voidaan jostain saada ajoituksia, muitakin on. Mutta nämä persialaiset kohteli vallotettua Lydiaa niin verrattain hyvin, ja on mahdollista antiikin lähteiden perusteella juurikin näin, että Kyros olisi säästänyt tämän Kroisoksen sitten, vaikka hän ryhtyi taistelemaan, koska Kroisos oli sitten tunnustanut tämän erheensä, tunnustanut virheensä, joka tämän persialaisen proto-zarathustaralaisen niin kuin ideologian näkökulmasta tämmöinen virheen tunnistaminen ja tunnustaminen ja myöntäminen niin kuin saa sinut sitten sinne niin sanotusti paremmalle puolelle. Tuossa on tuommoinen vaasi, jossa kuvataan yhtä kertomusta tämän Kroisoksen kohtalosta, että hänet olisi määrätty poltettavaksi siinä, mutta viime hetkellä sitten Kyros olisi sitten hänet armahtanut. Ja joidenkin kertomusten mukaan sitten hän palveli neuvontajana Kyrosta hetken aikaa ennen kuin kuoli, tai sitten hän oli persialaisten satraappina, vasaalikuninkaana Lydiassa ennen kuin kuoli, ja joidenkin kertomusten mukaan sitten Kroisos oli kaveri, joka antoi rohkaisua Kyrokselle, kun hän lähti tuonne Keski-Aasian suunnalle sotaretkelle, joka mahdollisesti koitui sitten Kyroksen kuolemaksi. Mutta oli miten oli, tämä Lydian vallotus tosiaan toi Persian siihen kreikkalaisen valtapiirin portille, ja nämä lydialaiset oli porukkaa, jotka ensimmäisenä maailmassa löi rahaa. Rahaa siis siinä mielessä, että siihen lyötiin niin kuin leimat, että tässä on valtakunnan tai hallitsijan merkit, ja niillä on niin kuin vakiopaino. Siis semmoisia ei-standardoituja niin kuin metallimöykkyjä, niin käyttömetalleissa, niin kuin pronssissa esimerkiksi, oli ollut ja muuta, mutta että tämä ajatus tämmöistä standardirahasta, niin tämä oli niin kuin lydialainen innovaatio. Tässä on 2 Kroisoksen aikaista rahaa, jotka oikeastaan määritti tosi pitkään
sen standardipainojärjestelmä hopeaa ja kultaa. Varhaisimmassa myöskin oli tällaista kullan ja hopean sekoitusmetallia, mutta se aika nopeasti vakiintui sitten sellaiseksi, että tärkeimmät niin kuin arvokkaammat rahat oli kultaa ja hopeaa, ja täältä osittain tulee sitten tämä, mutta myöskin se, että Lyydian valtakunta oli valtavan rikas, mutta emme tosiaan taaskaan tiedä sitten ihan tarkalleen, että kuinka paljon siinä sitten nyt on sitä legendaa ja muuta, mutta hyvin vauraasta valtiosta puhutaan, ja taas sitten jos pistetään, niin kuin ruvetaan arkeologisia löytöjä katsoa, ja paljonko meillä on säilynyt niin kuin lyydialaisia rahoja verrattuna taas siihen ympäröiviin alueisiin, niin se viittaa siihen, että siinä oli kyllä vauras valtakunta, joka osaltaan oli vaurastunut kaupankäynnillä, mutta myöskin sitten näiden kaivoksiensa ansiosta. Ja toki hyötyi myös sitten siitä, että he kun ensimmäisenä tämän idean keksi, että se raha-arvo voidaan niin kuin ikään kuin taata sillä, että siellä on ne valtakunnan leimat ja vakiopaino, niin tämähän sitten toi sitten taloudellista etua. Mutta tämä innovaatio tästä rahastahan leviää sitten todella nopeasti, ja kun persialaiset vallottaa tämän Lyydian valtakunnan, niin hyvin nopeasti sen jälkeen niin kuin koko valtakunnassa otetaan standardijärjestelmä käyttöön. Dareios suuri on tosiaan tämä, mikä muun muassa standardoi niin kuin rahaan. Et hän oli, niin kuin, jos pitäisi olla se suuri lisänimen tilalla joku toinen, niin voisi olla niin kuin Dareios standardoija. Että siellä niin kuin lyödään niin kuin ne mittajärjestelmät ja painojärjestelmät ja tällaiset niin kuin verotukset ja muut niin kuin systematisoija. Että hän niin kuin yksi ehkä historian sellaisista, että jos me katsotaan hallitsijoita, joilla on tämä lisänimi suuri, niin nehän on jotain sotapäällikköjä tai vähintään valtakunnan perustajia, mutta niin kuin perustajia tai pelastajia. Mutta Dareios ei kauheasti edes laajentanut valtakuntaa, jonkun verran laajensi, mutta hän niin kuin oli tämmöinen byrokraatti ja niin kuin asioiden järjestelijä. Toki niin kuin siinä mielessä, kuinka moni valtakunta on hajonnut sen hyvin pian tai heti siihen, kun se ensimmäinen vallottaja on kuollut, niin niitähän on koko joukko, että se Dareioksen työ oli sen valtakunnan niin kuin todellisen perustan sitten rakentaminen. Mutta tosiaan lyydialaiset oli tätä rahaporukkaa ja niin kuin jäivät sitten äveriäänä historiaan. Siinä sitten seuraavien vuosisatojen aikana sitten sulautuvat sitten toki muihin kansoihin. Mutta tämä tosiaan tämä Lyydian valloitus sitten niin kuin persialaisen tietoisuuteen, ja tästä alkaa sitten se, että meillä on kreikkalaisissa lähteissä paljon aineistoa. Persialaiset myös kiinnostaa kreikkalaisia, kun Dareios rakentaa sitten Pasargadaen lähelle uuden pääkaupungin, jota kreikkalaiset kutsuu Persepoliiksi, niin siellä on jo kreikkalaisia rakentajiakin mukana, ja kreikkalaisia on niin kuin tämän valtakunnan alueella niin kuin on melkeinpä kaikkialla, missä on enemmän kirjallista aineistoa saatavilla, niin näkyy myös kreikkalaisia jäänteitä. Mutta tämä sitten tuo Persian konfliktiin näiden läntisten kreikkalaisten kanssa, ja sehän mikä starttaa sitten ne persialaissodat myöhemmässä vaiheessa, niin yksi keskeinen asia on siellä se, että nämä läntiset kreikkalaiset valtiot tukee ja lietsoo kapinaa näissä entisen Lyydian alueella olleissa joonialaisissa kreikkalaiskaupungeissa, ja siitä se homma lähtee sitten eskaloitumaan. Tuossa on sitten maalaus noin 1800-luvun puolelta, missä tätä Kroisoksen tappiota kuvaillaan. No se seuraava iso voitto sitten, joka monella tavalla sitten niin kuin määritteli myöskin Persian valtakuntaa ja sitten taas niin kuin toisaalla sitten niin kuin nosti tietoisuutta, oli tämä Mesopotamian alueen valloitus tai Babylonian valloitus, miksi sitä halutaankaan sanoa. Babylon oli siellä se mahtavin kaupunkivaltio vähän sitten myöhemmässä vaiheessa, ja joka tuo sitten sen Mesopotamian alueen vanhimman korkeakulttuurivyöhykkeen tähän Persian valtakuntaan. Ja myöskin todennäköisesti tämän valtakunnan niin kuin väkirikkaimmat alueet sijaitsevat tuolla Kaksoisvirtainmaassa ennen modernia teknologiaa ja lannoitteita ja vuoroviljelymenetelmiä ja muita, niin se maataloudenhan perushaaste oli se hyvin alhainen tuottavuus, ja
käytännössä joitakin poikkeuksia vaille, niin nämä jokilaaksoalueet oli ainoita, missä todella koviin ja korkeisiin tuottavuuslukuihin päästiin. Persian valtakunta myöskin oli tämmöinen niin kuin sillä kaksijakoinen siinä, että nämä iranilaiset kansathan pääosin oli paimentolaistaustaisia, kuten myöskin persialaiset, että siellä oli läsnä tämmöinen tietyllä tavalla niin kuin paimentolaiskulttuurielementit ja sitten niin kuin tämmöisten vanhojen kaupunkikulttuurisivilisaatioiden elementit. Siihen yksi esimerkiksi tämmöinen, mikä osittain kytkeytyi, mutta ei pelkästään paimentolaishomma, oli se, että Persian valtakunnassahan ei ihan siinä alussa, mutta myöhässä vaiheessa sitten oli niin kuin tavallisesti 2 pääkaupunkia, että talvi- ja kesäpääkaupunki, niin kuin aikanaansa paimentolaisilla talvi- ja laidunmaiden ja karjanpidon mukaan siirryttiin, niin myöskin hallinto meni. Toki persialaiset sitten, kun loi tämmöisen useamman pääkaupungin järjestelmän, ja tosiaan tästä Lyydian pääkaupungista Sardista tuli yksi näistä, niin osittain se syy oli myöskin se valtavan valtakunnan niin kuin hallitsemiseen liittyvät jutut. Mutta tämä Babylonian valloituksessa sitten, niin siinä vaiheessa sitten nyt tämä Persian niin kuin propagandamylly käynnistyy oikein todenteolla, ja sieltä nykyisen Irakin alueelta on löydetty niin sanottu Kyroksen sylinteri tämmöisen temppelirakennuksen yhteydestä. Tämä oli semmoinen, mikä niin kuin vanhaa mesopotamialaista traditiota, että hallitsijat niin kuin tuo niin kuin omaa sitä erinomaisuutta ja valtansa oikeutusta ja muuta niin kuin tällaisissa propagandassa esille. Persialaiset omaksu tämän elementin, se, että oliko se mesopotamialaista lainaa valloituksen yhteydessä vai kenties vanhempaa assyrialaista, koska Assyrialla oli tämä Persiaksi kutsuttu provinssi, että se on voinut vaikutteet sieltä Assyriin kautta tulla, mutta että tästä on semmoinen niin kuin propagandapläjäys, missä Kyros esiintyy tämmöisenä hyväntahtoisena hallitsijana, vapauttajana, kunnioittaa paikallisia jumalia ja uskontoa. Rivien välistä on luettavissa myöskin uskonnonvapaus, kun vähän niin kuin tulkitaan asioita ja muuta. Siinä määrin sellainen, kun tämä on esitetty monesti sellaisena ikään kuin maailmanhistorian ensimmäisenä ihmisoikeusjulistuksena. Se on anakronismia, mutta tämä on myöskin sisältää tämän hallitsijan niin kuin lupaukset, kun ne assyrialaiset tekstit tyypillisesti kertoo siitä, että miten se kuningas tai prinssi tuli ja veti porukkaa turpaa ja paketoi, voitti ja tappoi näin ja paljon ja näin paljon. Niin tässä niin kuin tämä formaatti on tämmöinen mesopotamialainen kautta assyrialainen, mutta tämä hallitsija on huomattavasti niin kuin inhimillisempi siinä, eikä niin kuin siinä niinkään mehustella niillä sotilasvoitoilla ja verenvuodatuksella, vaan sillä, että nimenomaan, että nyt niin kuin homma on tämmöinen. Ja niin vaikka nyt siellä nyt ei kauheasti niitä niin kuin oikeuksia tunnustetakaan sinänsä nykynäkökulmasta, joku toki sieltä ne vapauskommentit on jopa tulkinut niin pitkälle, että Persian valtakunnassa ei olisi orjia ollut, no se ei pidä paikkansa, mutta orjuuden merkitys oli kreikkalaisiin ja roomalaisiin alueisiin nähden vähäinen, mutta että kuitenkin tämä oli sellainen, niin kuin, millä legitimisoitiin hallitsijan valtaa tämmöisten positiivisten juttujen kautta. Ja tämä kytkeytyy vanhaan iranilaiseen traditioon ja zarathustralaiseen tai tämmöiseen proto-zarathustralaiseen ajatteluun, jossa niin kuin hallitsijan oikeutus tulee niin Jumalalta tai Ahura Mazda, tämä zarathustralaisten niin kuin jumaluus. Tässä vaiheessa zarathustralaisuus ei ihan kunnolla ole vielä monoteistinen, ja niin kuin, hänellä on tämmöinen niin kuin hallitsijan, niin kuin far on se termi, mikä on huono kääntää. Mä en oikein tiedä, miten se pitäisi kääntää, mutta tämmöinen niin kuin karisma tai muu, joka siis taiteessa tämä pyhimysten sädekehä on persialaisilta napattu, zarathustralaisilta napattu. Se on se far, joka on niin kuin oikeinmielisellä hallitsijalla, joka on, niin kuin hallitsee Jumalan niin kuin, hyväksynnällä. Ja se valta, niin kuin se ei ole pelkästään niin kuin tämmöinen, mikä joissakin on, että koska sinä olet hallitsija, niin sinulla on se Jumalan oikeutus takana, vaan jotta sinä olet hallitsija, jolla on Jumalan oikeutus takana, niin sun pitää olla myöskin hyvä hallitsija. Ja niin kuin zarathustralaisuutta ei tuossa vaiheessa vielä niin kuin nykymielessä ole olemassa, mutta tämä ajattelu ja muu kehittymässä. Ja tämä on persialaista propagandaa.
me tiedetään Mesopotamian arkeologisista lähteistä, kyllä kaupunkeja hävitettiin ja kyllä kaupunkeja tuhottiin, niitä ryöstettiin, vaikka se propaganda ja muut ja kreikkalaisetkin sitten muisteli, että ei persialaiset niin kuin kaupunkeja hävittänyt ja ryöstellyt valloituksen jälkeen. No todennäköisesti se vertailukohta oli assyrialaiset ja kreikkalaiset itse, mutta joilla niin enemmänkin sääntö kuin poikkeus. Mutta että niin kuin se propaganda otettiin mukaan siihen niin kuin hallitsijan vallan oikeuttamiseen ja sitten sitä toisaalta oikeutettiin tämän paikallisen uskonnon kautta ja niin kuin osoituksena, että kunnioitetaan. Marduk oli se jumaluus, jonka Mardukin temppeli oli tämä, mistä tämä löytyi. Ja tämä oli sitä semmoisen uuden valtakunnan niin kuin myöskin identiteetin rakentamista, koska persialaiset hallitsi valtakuntaa, jossa he olivat itse pieni vähemmistö ja tosiasiassa valtavan valtion pitäminen koossa sotilaallisin pakkokeinoin olisi niin kuin hyvin vaikeaa ollut. Ja tuossa vaiheessa myöskin tuoreessa muistissa myös, miten Assyria hirmuvallalle kävi. Tämä Babylonin hävitys sitten oli tämmöinen niin kuin apokalyptinen tapahtuma, joka niin nimenomaan juutalaisten tekstien kautta, mutta ei pelkästään. Näette on niin kuin säilynyt. Ja tämä on se, mihin kytkeytyy sitten tämä, että nämä juutalaiset saavat luvan poistua sieltä Mesopotamian alueelta, ja koska tämä uskonnonvapaus, tai kenties koska uskonnonvapaus on niin kuin tärkeässä roolissa valtakunnassa, niin myös Kyros sitten rahoittaa tämän, tai ainakin kerrotaan, että rahoitti, ja juutalaiset sitä tarinaa kirjoittivat ylös, niin se lienee syytä uskoa, tämän Jerusalemin temppelin rakentamisen. Mutta se, mitä tässä voidaan sanoa, niin kenties sillä taustalla myöskin osaltaan taas tämä uuden vallan oikeutus ja muu. Eli jos me siellä aikaisemmin vilahti se kartta siitä neoassyrialaista valtakunnasta ja muuta, niin siellähän näkyy tämä Judea-alue vähän omanansa, ja niin kun juutalaiset olivat olleet aika hankaliakin valloitettavia, jolloin sitten niin kun tämmöiset hyvät suhteet molemmin puolin olivat molemminpuolinen etu, että juutalaiset tasan varmasti tiesivät sen, että mikä tässä on suurvalta, se, että heille tuli mahdollisuus sieltä Mesopotamiasta lähteä halutessaan pois, oli ihan tosiasiallinen vapautus, jolla se sitten tämmöisen niin kuin vasaalivaltion status sitten tämmöisen assyrialaisen hirmuvallan jälkeen todennäköisesti tuntui vaan ihan hyvälle vaihtoehdolle. No tuossa on yksi pätkä sitten nyt näistä lähteistä. Nyt en tämän ajoitusta en muista sitten, mutta se edellinen pätkä on ajoitettu verrattain lähelle. Mutta oli miten oli, siis se mitä siellä Juudeassa tapahtuu, se mitä siellä Mesopotamiassa tapahtuu, niin lopputulos on se, että tämä Kyros on juutalaisille vapauttaja ja Messias, eikä tätä persialaisvaltaa vastaan Juudean suunnalla kapinoida. Nämä on faktoja. Ja se kertoo siitä, että propaganda varmasti oma osuutensa, mutta ei todellakaan kaikki. Mutta persialaisvaltaa vastaan kyllä toisella valtakunnan alueella niin vastaan kapinoidaan. Mesopotamian alueella on kapinoita, erityisesti siellä Keski-Aasian suunnalla rähistään, ja mikä taas kertoo sitten siitä, että ei se nyt aivan semmoista ruusuista vapautussotaa todellakaan kaikkialla ollut. Mutta nämä osaltaan sitten vaikuttaa siihen, että kun nämä juutalaiset tekstit on hyvin tärkeitä sitten, kun kristittyä kirjallista kanonia aletaan muodostamaan kristinuskon ja islamin kautta nämä näkemykset, niin nämä vahvistaa sitä Kyroksen imagoa tällaisena positiivisena hallitsijana ja vapauttajana. Ja tuossa on sitten myöhäiskeskiaikainen kautta renessanssiajan alusta maalaus sitten. Ja tämähän myöskin niin kuin näette, tätä toisinnetaan vuosisadasta toiseen sieltä näitä tarinoita, niin tämähän edelleenkin niin kuin ylläpitää sitten sitä historiaa, käsitystä siitä historiasta. No lopputulos on sitten tosiaan se, että Kyros rakentaa osittain
verisillä valloituksilla, osittain helpommilla valloituksilla, vasallijärjestelyillä ja ties millä. Suurvallan tuossa vihreällä näkyy ne alueet, jotka Kyros itse vallattaa. Kambyses on hänen poikansa, niin verrattain lyhytaikainen hallitsija, no toki noin 8 vuotta, ei se nyt vanhan maailman aika ihan lyhyt aika. Hänen se merkittävimmät valloitukset on nämä Egyptin valtapiirissä olevat alueet, eli Kyproksen saari ja Egypti, ja sitten Dareioksen aikana suurelta osin sitten Persia ottaa osittain noita maantieteellisesti helpommin puolustettavia alueita haltuun, toi itäraja ja sitten Keski-Aasian suunta ja Kaukasusvuorten alueet, noihan on niin kuin maantieteellisesti perusteltavia, ja sitten tämä Mustanmeren pohjoispuoli. Dareioksen aikakaudella persialainen armeija mahdollisesti, jopa todennäköisesti joidenkin mukaan, käy Tonavan pohjoispuolella sotimassa, ja itse asiassa huomattava osa siitä, mitä meillä on Akemenidien esineistö säilynyt, niin on tuolta Asovanmeren alueelta, Asovanmeren pohjoispuolta, nykyisen Ukrainan ja Lounais-Venäjän alueelta. Eli siellä on säilynyt osittain niin kuin persialaisten omilta jäljiltä, mutta ennen kaikkea sen takia, että kun siellä oltiin tekemisissä näiden naapurikansojen kanssa ja sitten ylläpidettiin rauhaa ja muuta, tähän kytkeytyi se, että annettiin lahjoja suuntaan ja toiseen. Persialaisessa järjestelmässä niin kun nämä vasaalikansat lähettivät uudeksi vuodeksi tämmöisen seremoniaan valtakunnan pääkaupunkiin porukkaa, eli Persepoli niin alkuvaiheessa oli tämä paikka, josta on säilynyt silloin hienot reliefit, missä nämä alamaiskansat tulee. Se on yksi ensimmäistä kuvista, missä näkyy esimerkiksi armenialaiset vaikkapa omana porukkanansa, niin persialaiset antoi vastalahjoja, ja nykyisen Ukrainan alueen ja siitä itä- ja länteen kulttuureissa sitten nämä merkkihenkilöiden mukana haudattiin niin kuin tätä esineistöä. Ja sieltä niin kuin Venäjän lounaisosat, Kaukasus, Rostovin alue Venäjällä, Ukraina, Donbassin alue, se Akemenidien kulta- ja hopea-esineistö on ihan valtavasti löytynyt nimenomaan sieltä. Ja hienoa esineistö Eremistaasin museossa Pietarissa Ukrainasta löytyy hienoja kokoelmia, koska nämä pistettiin niiden merkkihenkilöiden hautoihin, jotka sitten niin kuin huomattavilta osin niitä ei koskaan niin kuin ryöstetty ja ovat sitten siellä jääneet penkomatta. Ja näitä Akemenidien esineistöä on löytynyt sieltä siis ihan näihin päiviin saakkakin merkittävä esineistö. Se on itse asiassa tämmöinen niin kuin tutkimuskenttä, jossa niin kuin tieto lisääntyy aika paljon ja on lisääntynyt ihan 2000-lukua myöten, että mikä tämä Akemenidien vaikutus on niin kuin sillä alueella ollut. Mutta toi on sellainen niin kuin tämä Persian valtakunnassa, mikä niin kuin unohtuu sillä, että tovin aikaa niillä oli toi Mustameri melkein tuommoisena niin kuin sisämerenä tuossa, ja ne kauppayhteydet sinne pohjoiseen ja itään hyvät. Ja siinä on nyt taas pitää näistä, kun maantiedehän näihin vaikuttaa paljon, että kun ne rajat oli tuolla hyvin pitkälle niin kuin maantieteellisesti niin kuin puolustettavia rajoja tai kautta rajoja, joiden ylittäminen oli vaikeaa, niin tämä, että persialaisilla oli tuo Krimin alue ja pohjoiset alueet siitä Asovanmeren ympäristössä ja niin se Ukraina Odessa-alueella, niin tässä oli se iso juttu, että tästä oli pääsy sille tasankoalueelle, jossa niin kuin aukesi ne kauppareitit jonkun verran matkaa tuonne länteen. Siellä nyt ei se nykyisen Unkari-Ukraina-alueen kauhean pitkälle, mutta se tasankoalue, paimentolaisten vyöhyke, jolta nämä oli itse niin kotoisin. Tähän iranilaisissa myyteissähän myöskin kerrotaan se tarina, että he tulee niin pohjoisesta, niin se tasankoalue ulottuu sinne Kiinaan saakka. Eli tuosta Mustanmeren pohjoispuolelta oli yksi niin kuin kauppareitistö, mikä ulottui niin kuin pitkälle kauas itään ja pohjoiseen ja niin edelleen. Eli ne satama-alueiden ja rannikkoseutujen hallussapito oli sitäkin kautta tärkeää. Toki sitten ne Keski-Aasian kauppareitit myös, mutta huomioarvoisa, että tuossa on se, että kun tuossa on tuon Kaspianmeren itäpuolelta ne aukeavat yhteydet sinne itään ja sitten tuo Mustanmeren reitti, niin näissä se, että nämä oli hyvin levottomia nämä paimentolaisvyöhykkeet, ja se Iranin ikiaikainen haaste oli, miten ne pidetään ne paimentolaiset kurissa, niin siellä oli vähän samanlainen systeemi kuin Kiinalla toisessa päässä sitten se, että se pyrittiin se tavallaan se rintama työntämään niin kauas, että siinä
omassa puolustuksessaan syvyyttä sotilaallisesti lahjomalla ja muulla pitää sitten se niin kuin huoli, mutta niin hyvin haavoittuva oli varsinkin tuo idän suunta Persian valtakunnassa. No, tämä Akemenidien valtakunta tosiaan, niin mikä siinä sitten syntyi? Se muinaispersia oli niin kuin se yläluokan kieli, mutta sillä ei ollut kauheasti kirjallisuutta tiettävästi, tai ainakaan sitä ei ole juuri säilynyt, ja se oli tämmöinen niin kuin hallinnollinen kieli, persialaisen vähemmistön kieli, mutta sitten se tärkein kieli yleiskielenä oli aramea. Ja sitten siihen kaveriksi, mikä missäkin niin kuin paikalliskielenä aramea, joka on nykyään hyvin lähes sukupuuttoon kuullut kieli, mutta niin kuin kieli, joka oletetaan, että oli Jeesuksen äidinkieli. Mutta aramea oli tämmöinen yleiskielenä, sitten paikalliset kielet. Ja tämä on sitten se, että valtakunnassa käytännössä kaikilla alueilla oli 2 tai 3 kieltä käytössä, niin tämä on yksi sellainen, mikä on helpottanut sitten niitä niin kuin myöhempien aikoja, kun näitä on tutkittu, kun siellä on monikielisiä tekstejä, 2- ja 3-kielisiä tekstejä niin kuin saatavilla, jolloin niitä on pystytty purkamaan. Mutta sitten tämä persialaisvaltaa edeltävä Elamin valtakunta on sitten se ongelma, että Elamiteillä oli käytännössä vain oma kieli, joka todennäköisesti ei ole sukua millekään tunnetulle kielelle, että se on tämmöinen iso laatti niin kuin nykykielistä baski, niin sen kanssa on oltu vähän helisemässä, että esimerkiksi kieliopista ei juuri ole tolkkua saatu. Mutta Akemenidit pysyy tosiaan vallassa niin sieltä parisen sataa vuotta, ja sinä aikana niin kuin vakiintuu sitten tämä Persian valtakunta siinä määrin, että kun Aleksanteri Suuri sitten Dareios III lyö, niin tämä makedonialaisvalloitus ei tuo katkosta siihen tai katkaise mitään Persian historiaa, ja vaikka se seuraava dynastia, parthialaiset, ei olekaan persialainen, niin se persialainen kulttuuri kehittyy ja elää ja voi hyvin. Tämä valtakunta oli, uskonnonvapaus toteutui siinä. Persialaisilla ei vielä tuossa vaiheessa ollut sen zarathustralaisuuden kanssa sellaistakin niin kiinteätä suhdetta, että se olisi valtiouskonnoksi voinut pukea. Persialaisvalloituksen mahdollisesti kytkeytyy sitten jotkut tämän Lähi-idän niin kuin uskonnollisten traditioiden niin kuin inhimillistymiset. Ainakin se ajallisesti sattuu sopivasti. Eli on kerrottu, että persialaiset ja ennen kaikkea Kyros niin vastustivat esimerkiksi kuolemantuomioita. Ja kuolemantuomioita siis ihmisuhreja. Ja niin kuin nämä kanaanilaiset ihmisuhrirituaalit, kun Molokin kitaan joku joutuu, niin se oli tämmöinen polttouhri foinikialaiselle jumaluille, niin nämä niin kuin loppuu persialaisvalloituksen tienoilla. Jatkuu kylläkin lännessä sitten ihmisuhrit siellä sitten Karthaagon valtakunnassa, nykyisen Tunisian alueella. Yksi sellainen niin kuin kevättraditio mahdollisesti, nyt mennään vähän rohkeille alueille, mutta että, niin kuin yksi tällainen on tämä niin kuin pääsiäismunien maalaaminen keväällä, tämmöinen kevätrituaali. Tämä on mahdollisesti riittynyt ihmisuhreihin, ja alun perin ne kananmunat on maalattu lasten vereillä, että niin kuin hedelmällisyyden ja kevään tulo ja muun sadon turvaamisessa uhrattu ihmisiä, ja sitten se on niin kuin muuttunut tämän ihmisuhri perinteen katkaisun myötä. Mutta nämä on pikkasen sellaisia, että mennään vähän hankalalle vyöhykkeelle ja osittain taas sitten tämmöistä niin kuin propagandistista elementtiä sitten myöskin mukaan. Tämä oli valtava valtio, 15-35 miljoonaa asukasta, hallitsi siis eräitä maailman tiheimmin asututusta alueesta, ja tuosta vuoden haarukat siitä sanoo, että maailman väkiluku, noin on semmoiset vakavasti otettavat akateemiset rajat, että sieltä 15% ehkä 20 kenties ollut se väkiluku siitä korkeampiakin esitetty, että tuo 30-40, mutta siinä tosiaan pitää olettaa maailman väestö sinne akateemiseen alarajaan, mitä voidaan pitää sitä 100 miljoonaa vähän yli, ja sitten kuitenkin samalla vetää nupit kakkoon tuon Persian osalta. Silloin päästä siihen, että joka 3. maailman asukkaista. Mutta tosiasia kuitenkin on, että kun me katsotaan maapallon väestöä, niin tämä on yksi niistä asutuskeskittymistä. Vastaava löytyy sitten tuolta Kiinan alueelta, löytyy vastaavasti Intian niemimaalta, mutta tämä on yksi 3 suurimmasta.
No, Kyroksen kuolema, sitä ei tiedetä niin kuin tarkkaan. Siitä ei ole sellaisia dokumentteja, joita voisi pitää niin kuin aikalaislähteinä. Siis ääripäät, että kuoli rauhassa kotimaassansa. Toinen on sitten se, että lähti sinne Keski-Aasiaan sotimaan paimentolaiskansoja vastaan ja kohtasi voittajansa kuningatar Tomirista vastaan taistellessaan ja päätyi sitten Viinin maljaksi hänen kallonsa. Kuolemasta tosiaan on niin kuin montakin eri versiota. Pääsääntöisesti kuitenkin ne liittyy jollakin tavalla niin kuin sotiessa tapahtuneeseen menehtymiseen. Mutta osa myöskin lähteistä on sellaisia, että hän olisi kuollut rauhanomaisesti. Mutta kun katsotaan miehen valloitussotaa ja historiaa ja sitten näitä rajoja, mitkä he saavuttivat, niin se, että jos hän olisi lähtenyt sotimaan sinne Kaakkois-Aasian suunnalle, Keski-Aasian suunnalle kaakkoisrajaa varmistamaan ja kuollut siellä, niin se olisi ollut täysin uskottavaa, koska se rajaseutu oli valtakunnalle vaikea ja levoton. Mutta me emme tiedä. Ja kuten siinä alussa totesin, niin tämä Pasargadaen monumentti niin on aikalainen, kyllä, arkeologisin keinoin on pystytty ajoittamaan, ja myöskin hyvin verrattain tuoreiden lähteiden, mutta ei kuitenkaan aikalaislähteiden kuvaama sellaisena, että tämmöinen ja tämmöinen on tämä Persian valtakunnan perustaja hautamonumentti. Tämä on myöskin maailman vanhin rakennus, joka on tehty sillä tavalla, että se on eristetty näistä seismisistä liikkeistä, eli perusta ja jalustarakenne ja muut on sellaisia, että maanjäristys, jos tulee tämmöinen sivusuuntainen liike, niin tuo ei huoju siinä se rakennus, vaan peruslaatta liikkuu tuon rakenteen alla. Maailman vanhin sellainen, mutta löytöjen perusteella ei nyt sentään ensimmäinen, mutta maailman vanhin säilynyt tällainen rakenne, mitä on sitten ovat myöhemmät ottaneet käyttöön. No, Kyroksen poika Kambyses laajentaa valtakuntaa siellä Egyptin suunnalla, mutta ei ole, on tämmöinen niin kuin välihallitsija huolimatta siitä, että se noin 8 vuotta vallassa on. Dareioksen aikana sitten tämä valtakunta sen suurimman mittansa, laajimman mittansa saavuttaa ja aika pian siitä sitten sen jälkeen sitten alkaa tällainen vaihe jossa valtio sitten vakiinnuttaa sen asemansa. Ne suurimmat sodat käydään tuolla Kreikan suunnalla, jossa siis kreikkalaiset käyvät omat sotansa jossa voisi sanoa, että tämä tämmöinen panhelleeninen identiteetti syntyy. Siis kreikkalaiset, jotka ennen kuin nämä Joonian kreikkalaiset alueet jäi ensin Lyydian, sitten Persian valtaan, niin Kreikka oli hyvin pirstoutunut. Ja kymmenistä valtioista puhutaan, mutta sitten kun sinne nousee tämmöinen kulttuurisesti erilainen suurvalta, joka myöskin hallitsee kreikkalaisia alueita, niin siitä tulee tällainen niin kuin eksistentiaalinen uhka kreikkalaisille, ja se sellainen niin kuin kreikkalaisten oma käsitys itsestään maailmassa niin kuin alkaa muodostumaan sellaiseksi, mikä siitä niin kuin tulee, ja se, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin se Persia on ikään kuin se toinen, mutta kreikkalaiset näki tämän maailman jakautuvan niin kuin helleeneihin ja barbaareihin. Persialaiset oli kyllä barbaareja kreikkalaisille, mutta vähän sillä niin kuin, että ei kuitenkaan samalla tavalla barbaareja kuin esimerkiksi pohjoisessa nämä skyytit, jotka oli paimentolaisia, mutta että ikään kuin se toinen, johon he itsensä sitten vertasivat. Persian näkökulmastahan tosiaan nämä sotien syy oli se, että nämä lännen kreikkalaiset sekaantuvat valtakunnan asioihin, lietsoivat ja tukivat kapinallisia ja sitten piti käydä pistämässä kurinpalautus. No se sotiahan käytiin useampi kierros. Alkuvaiheessa Persian tavoite oli selkeästi se, että ne läntiset alueet vallotetaan. Kreikkalaisille se suuri voitto oli se, että tämä vallotus torjuttiin, mutta poliittisessa mielessähän Persia sitten sai, minkä se halusi, se sekaantuminen valtakunnan näihin niin asioihin sitten puuttu. Kreikkaan saivat
jalansijaa sekä niin kuin sotilaallisesti että myöskin liittolaisia, ja sitten pystyvät pelaamaan kreikkalaiset sitten toinen toisiansa vastaan, ja siinä vaiheessa kun nämä Kreikan johtavat valtiot, Sparta ja Ateena liittolaisineen sitten sotivat siitä, niin siinähän oli taustalla Persian vaikutus, että kun ruokitaan sitä kreikkalaisten sisäisiä ongelmia, niin se länsiraja pysyy sitten rauhallisena. Ja tämä aikakausi avaa sitten näitä idän ja lännen yhteyksiä antiikin valtakunnassa ensimmäistä kertaa todenteolla. Tämä sieltä Kyroksesta sinne Aleksanterin valloitukseen vähän tämän jälkeen, niin tämähän on se aikakausi, milloin niin buddhalaisuus kehittyy Intian niemimaalla, stoalainen filosofia Kreikassa, nämä kulttuurivaikutteet menee suuntaan ja toiseen, ja sieltä Persepoliin alueelta on löytynyt tämmöisiä niin kuin käytännössä arkistolähteitä, valtava määrä aineistoa, mitä voi oikeastaan niin kuin kutsua kuiteiksi nykykielellä, niin me tiedetään, että siellä on ollut kreikkalaisia aika paljonkin töissä. Me myös tiedetään siitä, että siellä on ollut naisia työjohtajina ja paljon muutakin, mutta tämä Persian valtakunta, vaikka se kreikkalaisille oli sitten se vihollinen ja uhka, niin tämä avasi kreikkalaisille sitten sen idän. Ja siinä vaiheessa, kun kreikkalaiset lähtee tekemään makedonialaisten johdolla valloituksia, nämä makedonialaiset oli vähän Kreikan näkökulmasta semmoinen pikkusen rajatapaus, että makedonialaiset oli osittain tämmöisiä puolipaimentolaisia, osa makedonialaisista, he puhuu kyllä kreikkaa, mutta monilta kulttuurisilta tavoilta oli lähempänä sitten näitä pohjoisempia väestöjä. Kun makedonialaisten johdolla sitten kreikkalaiset lähtee valloituksia tekemään, ensin valloitetaan Egypti ja niin kuin nämä läntiset alueet ja sitten nuo itäiset alueet, niin kun ne yhteydet tuonne itään sitten todenteolla laajenee, niin nämä kreikkalaisethan kytkeytyy näihin idän kauppaverkostoihin. Ja tämä on niin kuin sitten se aika, jolloin niin kuin silkkitie alkaa syntymään. Sitä ei vielä tässä vaiheessa ole olemassa, kun Dareios suuri on vallassa, yhtenäistä Kiinaakaan siellä idässä ei ole, Intian niemimaa on hyvin hajanainen. Tämä tämmöinen valtavien matkojen yli käytävä kauppahan edellyttää, että sitä on riittävän isot niin kuin markkinat molempiin suuntiin, että se on niin kuin kannattava, mutta tämä on siinäkin mielessä niin kuin tämmöisen uuden aikakauden kynnyksellä idän ja lännen suhteessa ollaan. Kreikkalaiset näki tosiaan niin kuin ihan sekä myyteissä että myöskin oppineisuuden osalta, että se korkeakulttuurinen pohja oli siellä idässä, siis vielä vähän aikaisemminhan kreikkalaiset, jotka halusi lähteä matematiikkaa ja tähtitiedettä opiskelemaan, niin meni sinne Babyloniaan tai niin kuin pohjoisen Mesopotamian alueelle. Mutta tämä sitten yhdistää tosiaan tämän ensimmäisen eurooppalaisen korkeakulttuurin, kreikkalaisen korkeakulttuurin lännessä, idässä sitten sinne Intian niemimaalle ulottuu, Egypti tähän samaan ja yhteydet sinne Keski-Aasian suunnalle, mitkä sitten myöhemmässä vaiheessa tulee olemaan tärkeässä roolissa. Silloin esityksen alussa totesin siitä, että tästä Kyroksesta on säilynyt paljon tämmöisiä niin kuin sanontoja, mitkä hänen suuhunsa on laitettu. Kreikkalaisessa kirjallisuudessa aika vahvana, roomalaisessa sitten myöskin tietyin rajauksiin oli se, että niin kuin kirjoitetaan vähän niin kuin fiktiota todellisista asioista, että näin nämä asiat olisi voinut olla. Roomalaiset ehkä allekirjoittaneet hienommat pätkät on niitä, että kun on tällainen jälkikirjoitettu niin kuin poliitikkojen puheita. Toki sieltä on säilynyt siis ihan oikeita puheita, joita on sellaisena pidetty, mutta niin kuin on jälkikirjoitettu tällaisia. Niin Kyroksesta on sitten säilynyt tällaista, siis tuo ei nyt ole meille olennainen, mutta kreikkalaista lähteistä sitten siinä, ja tässähän nyt nimenomaan on se, että siinä on se yksi osa sitä totuutta. Kyros oli kiistatta poikkeuksellinen hallitsija, ei pelkästään suurvallan perustamisen kautta. Siinä on se persialaisten loistava propaganda, millä niin kuin saadaan tästä iranilaisten isästä mesopotamialaisten vapauttaja, messias juutalaisille ja lainsäätäjä kreikkalaisille. Siinä on propaganda mukana, siis Akemedinit monella tavalla niin kuin ei ollut ensimmäisiä, mutta niin kuin otti sen niin kuin propagandan haltuun, jossa niin kuin auttoi se, että Kyroksen valtakausi oli pitkä, 30 vuotta, että se voidaan niin kuin rakentaa se imago.
Roomastahan löytyy vähän vastaava. Keisari Augustus oli keisarina 40 vuotta ja siellä myöskin propagandalla niin kuin luotiin se tämmöinen niin kuin keisarillinen ideologia. Niin se alkaa Kyroksen aikakaudesta tämän persialaisen valtakunnan propagointi, joka niin kuin onnistuu siltä osin, kun meillä on säilyneitä lähteitä, mutta muistamme sen, että tiedämme sen, että laajat alueet kyllä tuhottiin ja ryöstettiin ja se sota ei pelkkää vapautusta ollut, mutta se ääni, joka kuuluu meille, niin on sitten se vapauttaja ja Messias ja lainsäätäjä. Mutta sitten kun ne kreikkalaiset kirjoitti siitä, niin se on huomattu, että vaikka Xenofonilla oli ehkä oma lehmä ojassa, hän oli palvellut yhtä persialaista vallantavoittelijaa, todennäköisesti osasi aika varmasti kieltäkin jonkun verran, tosin siinä määrin, että teki myös ilmeisiä käännösvirheitä, niin oikeastaan niiden käännösvirheiden kautta tiedetään, että Xenofon osasi niin persiaa, mutta sitten taas ei sitten niin hyvin, että tosi virheettömästi. Niin on sitten, kun halutaan kertoa se tarina tämmöistä ihanteellista hallitsijasta, niin se on Kyros ja hänen kasvatuksensa. Tämä latinaksi Kyropedia ja suomennettuna on se Kyroksen kasvatuksesta, kunhan se peräti on, tai koulutuksesta. Niin se on tämmöinen kertomus, miten lapsesta tulee nuorukainen ja nuorukaisesta sitten hallitsija hänen koulutuksestaan. Ja niin kuin hyvin pitkälle se kytkeytyy tietysti siihen, että mitä Kyroksen katsottiin olevan, mutta myöskin tähän kertoo siitä, että mitä se Xenofon ja ehkä laveammin jossakin määrin kreikkalaiset piti tällaisena hyvänä hallitsijana. Pitää muistaa, että se Kyroksen nimihän tietysti vetosi sitten niin kuin monella tavalla, jolloin sitten voitiin niitä omia ihanteita iskusta. Mutta tässä tulee aika hyvin esille se, että miten nähtiin tai haluttiin nähdä ja jossain määrin varmastikin totta. Me tiedetään sitten se, että kun tätä Kyrosta miettii tämmöisenä inhimillisenä hallitsijana ja näin, ja vaikka hänen niin kuin, toimistaan ei ole sillain niin paljon sitä dataa, mutta me tiedetään jo heti Dareioksesta sitten enemmän. Et esimerkiksi Dareios sen aikakaudella annetaan laki, joka antaa orjalle saman suojan tämmöistä väkivaltaa vastaan kuin vapaillekin, mikä olisi ihan käsittämätöntä oli tuona aikakautena, siis mennään sinne Välimeren piiriin, niin orjathan oli niin kuin omaisuutta siinä määrin, että elämä ja kuolema oli niin kuin omistajalle. Persian valtakunnassa siirrytään siihen, että se on tämmöinen hallinnollinen status ja heillä on niin kuin ihmisoikeudet lainausmerkeissä, jos sellaiseksi voidaan puhua, että heitä ei saanut niin kuin missään nimessä tappaa tai vahingoittaa, että se oli ihan sama kuin vapaan. Dareioksesta me tiedetään sitten, on säilynyt jo sitten Dareios suuresta sellaista aineista, kun me tiedetään, että on ikään kuin tuommoisen muinaisen maailman mittapuulla liberaalia, jos tällaista anakronistista sanaa sallitaan käytettäväksi. No sitten minulla on tässä toiseksi viimeisenä on sitten tuo Persian valtakunnan Dareioksen aikalainen kartta sillä sutastuna niin kuin modernille Google Earthin päälle, josta sitten oikeastaan vähän saa sitä käryä siitä, että miten me ollaan toisaalla siellä syvällä Pakistanin puolella hyvin lähellä Kiinan rajaa, kun mennään siellä se niin kuin Kiinan äärimmäinen luonteinen kulma sinne Afganistania kohti ja tosiaan sitten Euroopalla. Puhutaan siis aivan valtavasta valtiosta, millä asuu suurin määrä väestö. Tämä on se, minkä se Dareios sitten organisoi ja rakentaa todenteolla sen perustan, millä se valtio niin kuin pidetään läjässä. Ja muun muassa se edellyttää sitten tämän tieverkoston kehittämistä ja maailman ensimmäistä systeemiä, mitä on pidetty niin kuin ensimmäisenä niin kuin postilaitoksena. Toki anakronistinen termi nykymielessä, mutta että rakennetaan tämmöinen viestijärjestelmä yhdistämään eri alueita ja sitten toki Lähi-idän alueella oli vanhoja teitä, osittain tämä persialaisten tieprojekti sitten, mikä idästä länteen yhdisti näitä alueita, niin käytti tietysti näitä vanhoja. Ja niin siitä Kyroksesta sitten tuli hallitsija, jota esitettiin niin kuin Euroopassakin niin kuin taiteissa ja kirjallisuudessa tämmöisenä ihanteellisena hallitsijana sitä Kreikasta alkaen niin kuin koko ajan eteenpäin. Oikeastaan sillä, että roomalaisille Kyros ei ollut sillä tavalla niin kuin
merkittävä, että he ihailivat sitä Aleksanteria, Persian vallottajaa. Siellä ei niin kuin Rooman valtakunnassa Kyroksella ei ollut vastaava statusta lukuun ottamatta niin kuin kreikkalaisessa maailmassa ja tietysti juutalaisten keskuudessa. Mutta tämmöinen niin ajatus tämmöistä ideaalihallitsijasta niin on hyvin vahvana. Toki sitten tämä kytkeytyy myös sitten siihen, että kun mennään tuohon renessanssiajalle, niin sitten alkaa sen jälkeen myöskin tämä lähdeaineisto niin kuin monipuolistumaan lännessä, mutta kuitenkin se Raamatun positiivinen tarinahan siellä on, kun keskiaika Euroopassa tulee, niin Raamattuhan on niin kuin auktoriteetti. Se on meidän näkökulmastamme uskonnollisen tiedon ohella myös luonnontieteellinen ja historiatieteellinen teos. Ja kun siellä Kyros esitettiin sillä tavalla, kun hänet esitettiin, niin hänhän oli sitten esimerkillinen hallitsija. Ja kun Danten Divina Comediassa sitten kuvataan näitä henkilöitä, niin Kyros on yksi näistä näin, jotka eivät ole ei-kristityistä, jotka eivät ole helvettiin joutuneita. Mutta olisiko kysymyksiä? Vähän hökensin nyt nopeampaa tämän, kun ajattelin, niin olen näköjään hiukan etuajassa. Kysymyksiä? Joo. Nykyisen Saudi-Arabian, kun se jäi siihen vähän alas ja tuli. Mitä se tilanne? Otetaanpa sieltä Viimeisessä kuvassa tuli Joo, eli tuossa jos katsotaan, tämä on se Dareios suuren valtakunta, niin tuossa on tuo niin kuin nykyisen Arabiemiraatit oman akselin niin kuin nämä alueet. Nämä saarethan tuossa, mitä on niin kuin Persianlahdella, on historiallisesti tyypillisesti olleet niin kuin Persian valtakunnan piirissä. Bahrain, Arabiemiraatit ja Oman alue, siitä huomattava osa on usein ollut Persian valtakunnan piirissä. Mutta sitten tämä alue tuosta Mesopotamiasta länteen, ja sitten jos tuota karttaa katsoo, siellä on niin joo, Syyria tuossa lukee. Siinä on muuten taitaa olla roomalaisen provinssi tienoilla mutta Syyria tuossa kartassa lukee, niin sitä Mesopotamiasta lounaaseen etelään, tuossa kartalla Syyriasta etelään olevat alueet, niin siitä alkaa ne niin kuin sellaiset aavikkoalueet, joissa ei ole niin kuin isoja kaupunkeja. Ja niin kuin nämä vanhat sivilisaatiot, niin oli hyvin vaikea vallottaa noita alueita ja pitää niitä hallussa. Siellä toki oli keidaskaupunkeja koko joukko, joita välillä sitten niin kuin hallittiin, mutta tämä niin kuin nykyisen niin kuin Arabian niemimaa, kun mennään sen pohjoisosat, missä on niin kuin kaupunkeja, mahdollisuus maatalouteen, tai ainakin hyvät kauppareitit maatalousalueelle ja meren äärelle. Siitä kun mennään etelään, niin näitä ei nämä valtiot pystyneet pitkäaikaisesti hallittamaan. Ne oli hyvin vaikeita. Keisari Augustus yritti Arabian niemimaan valloitusta, koska siellä etelässä sitten tämä Omanin niin kuin etelän puolen mutka ja nykyinen Jemenin alue. Jemeniä kutsuttiin Rooma-aikaa Arabia Felixiksi. Arabia Felix tarkoittaa onnellinen Arabia. Se on hyvää maatalousaluetta, hyvää viljelyaluetta. Sieltä saatiin suitsukkeita ja saadaan tänä päivänäkin, jotka oli todella tärkeitä kauppatavaraa. Siellä on taas vanhaa kaupunkikulttuuria. Roomalaiset olisi sinne halunnut mennä, mutta tuo Arabian niemimaan valloitus osoittautui ihan mahdottomaksi heille. Sassanidien Persia onnistui vallottaa sen niin kuin nykyisen Omanin pääosin ja nykyisen Jemenin pääosin, ajautui itse asiassa siellä sotaan niin kuin Etiopian kanssa, mikä koitti sieltä eteläpuolelta vallottaa näitä alueita. Etiopia, eli antiikin maailmassa Aksum on vanha valtio, mutta tuo keskialueet jäi, niin kuin, ne oli aina niin kuin hyvin vaikeita kontrolloida. Siellä juuri kukaan ei pitkäaikaisesti saanut valtaan. Ottomaanit, kun niin kuin nousivat sitten Lähi-idän suurvallaksi, niin ne saivat tämmöisellä vasaalijärjestelyillä ja muilla niin kuin Mekaa ja Medinan ja muutamat tärkeimmät kaupungit haltuun, mutta tosiasiallisesti ne sydänalueet oli näiden paimentolaisheimojen hallussa. Ja tämä oli niin kuin vakio, että 1700-luvulla, kun siellä tämä Al-Saudin suku rupeaa
rakentelee itsellensä valtakuntaa, liittoutuu tällaisen kaverin kanssa kuin Al-Wahhab, joka oli tämmöinen islamistinen tai proto-islamisti ja islamilainen reformisti, joka katsoi, että arabi- ja islamilaiset alueet on jäänyt jälkeen, koska se alkuperäinen islam on hylätty, niin nämä wahhabiitit, jotka olivat hyvin fanaattisia sunneja, ja al-Saudin porukka, kun ne liittoutui, niin tästä alkoi syntymään niin kuin Saudi-Arabia. Toki nyt veijään monta mutkaa suoraksi, mutta sillä kun oikein vähän yksinkertaistetaan ja oiotaan, niin Saudi-Arabia on maailman viimeinen tämmöinen niin kuin miekalla rakennettu valtio, jossa niin kuin valtiojohtajat on sotimalla rakentaneet itsellensä valtion 1700-luvulta alkaen, niin ensin ottomaaneilta lohkuneet sieltä palasia. Ja se on ensimmäinen tämmöinen niin kuin pitkäkestoinen valtioentiteetti sillä sektorilla. Tämän Rashidun kalifaatin, eli Muhammedia seuranneen kalifaatin jälkeen. Että se alkaa, niin kuin, se on ihan tämmöisiä niin kuin anomalioita, että siellä on tämmöinen vahva keskusvalta. Ja tämähän on tämä Lähi-Itä vs. Arabian niemimaa, Anatolia, nykyisen Turkin alue ja siitä ne pohjoiset alueet, Persia, Itä, sieltä sinne Keski-Aasiaan, nämä paimentolaisalueet ja nomadialueet on ollut siellä niin kuin se riesa niin kuin iät ja ajat, ja se uhka kaupunkikulttuureille on ollut niin kuin vuosituhantinen. Ja siellä, niin kuin oikeastaan niin kuin linnoitusteknologian kehittyminen ja tuliaseet niin kuin vie lopullisesti tältä paimentolaisilta sen dominanssi, että Timur Džingis Khanin hyvin etäisenä seuraajana on niin kuin viimeinen tämmöinen uuden ajan alussa, viimeinen tämmöinen paimentolaisvallottaja, joka kykenee rakentamaan niin kuin laaja imperiumi. Mutta tuo Arabian niemimaa on siellä semmoinen, että ei se, sitä on niin kuin, yksittäiset on välillä, saudit on hallinnut sitä, vahvimmat islamilaiset kalifaatit on hallinnut sitä, mutta niin kuin oikeastaan kukaan muu ei ole pystynyt siellä niin kuin pitkäaikaisiin vallotuksiin, muualla kuin siellä, missä on sitä kaupunkiasutusta ja sitten maatalousasutusta. No, siellä on ollut niitä suitsukkeita ja kauppareittejä, että kyllä sitä niin kuin on niitä yritetty, että niin kuin Kambyses, joka vallotti Egyptin, niin hänen aikana persialaiset yritti tuonne etelään mennä, ja mä muistan, onko se Raamatussa vai missä on se kertomus siitä, että miten se Kambyseen lähettämä armeija tuhoutuu siellä hiekkamyrskyssä ja käy huonosti ja kaikkea näin, niin tämä armeijahan löytyi, ei sitä ole kauhean kauan sitten, niin se löytyi sitten, että siellä on persialainen armeija on tuhoutunut sinne niin kuin Egyptin eteläpuolelle. Olosuhteita, nyt en tiedä mitä sieltä on selvinnyt, mutta sieltä on löytynyt jäänteitä tuhoutuneesta persialaisesta armeijasta. Että kyllä se, niin kuin, niitä on, ja Augustus olisi halunnut, Augustus on semmoinen niin kuin näistä antiikin hallitsijoista, joka yritti ihan tosissaan, mutta se oli yksi niistä harvoista paikoista, missä Rooman armeija niin kuin epäonnistui, että nälkään, kuumaan ja kulkutauteihin ja sitten näiden paikallisten vastarintaan ja sissisotaan se niin kuin tyrehtyi se homma. Joo. Mikä tasoinen tuo tie ikään kuin Sardisista Susaan? Ihan tuo tie. Kyllä, se on se tämä, joka yhdistää tätä valtakuntaa. Sardis oli tosiaan tämän Lydian vanha pääkaupunki, josta tuli sitten Persian valtakunnalle tämä läntinen tosiasiallinen pääkaupunki ja satrapi pääpaikka. Susa oli taas sitten medialaisten pääkaupunki alun alkaen. Ja toi oli niin kuin tie, mutta siis käytännössähän se monin paikoin oli niin semmoinen reitti, mitä pidettiin niin kuin auki. Tässä kartalla tuossa on tuo media, niin sen tuon E ja D välissä näkyy Ekbatana, joka oli myöskin medialainen pääkaupunki, eli nykyinen Hamedan, niin mä oon siellä Hamedanissa nähnyt pätkän sitä vanhaa Akemenidien tietä, mikä on niinku rakennettu, ja siinä se oli ihan niinku tehty niinku kallion seinämään lohkottu niinku reitti, että siellä missä se maasto niinku vaati sitä, niin se niinku raivattiin kyllä auki, mutta toisin kuin niinku roomalaisten tiet, niin se pätkä kyllä ei ollut niinku kauhean leveä, että semmoinen, niinku, mitähän mä nyt sanoisin, se nyt on monta vuotta aikaa, mutta sanotaan, että semmoinen 2-3 metriä leveä, mutta ihan sillä niinku jalankulkukelpoinen edelleenkin se pätkä, mikä siinä oli niinku nähtävissä semmoinen nousu niinku ylös sillä semmoista solarinnetta, mutta niinku suuri osa
niin kuin ilmeisesti ei niin kuin meidän näkökulmasta tietä, vaan niin kuin semmoista, mitä piettiin niin kuin raivattuna ja kulkukelpoisena. Mutta se oli kuitenkin jotain poikkeuksellista tolle aikakaudelle, ja se nimenomaan, että se yhdisti näitä olemassa olevia teitä, ja sitten siitä lähti niin kuin tästä päätiestä sivun suuntaan. Niin kuin tuossakin näkyy, että tuo niin Ekbatana onhan siitä satoja kilometrejä tuolle päätielle matkaa, Zagrosvuoret välissä, mutta että näitä tärkeitä kaupunkeja yhdistettiin sitten siihen, ja noita pitkin tietysti sitten kulki muutkin kuin sotajoukot, vaikka se tärkein rooli olikin niin kuin hallinnon ja asevoimien tarkoituksien palveleminen. Sitten. En tiedä, oliko ne hevosilla, oliko sillä antika vai minkä sitten? Jalkaisia hevosilla, nuo ei ollut vaunukelpoisia pääsääntöisesti tuollaiset tiet, että niin kuin, ja niitä vaunuja ei noilla suunnilla käytetty niin kuin kaupankäynnissä tai muussa, että joissain tilanteissa sotavaunuja vielä, mutta ne oli niin kuin Agamemnoninkin aikaa sellainen arkainen juttu, joka oli niin kuin häviävää homma, mutta tätä kuormaeläimet, kantojuhdat oli sitten se niin kuin bakterialainen kameli ja kamelit ylipäätään tärkeässä roolissa, mutta vaunuja ei niin kuin juuri käytetty sitten, että ne ei ollut sillä tavalla kulkukelpoiset. Roomalaiset, kun tekivät tiensä, niin ne oli sitten, kun ne tehtiin vaunukelpoiseksi, niin se oli sitten taas, niin kuin mentiin pari pykälää eteenpäin, mutta on siinä jokunen vuosisata sitten siinäkin niin väliä. Sitten. Kiitoksia. Kiitos.